Selvityshenkilöt Jussi Järventaus ja Henrietta Kekäläinen, selvityksenne yrittäjyysstrategian pohjaksi on nyt valmistunut. Millaisesta työstä on kysymys? Tässä on perimmältään taustalla pyrkimys vahvistaa suomalaista hyvinvointia ja kehittää sitä. Sillä tavalla olemme tavoitelleet kokonaisvaltaista esitystä, joiden toimien avulla yrittäjyyttä vahvistamalla voitaisiin nostaa työllisyysaste sellaiselle tasolle, joka hyvinvoinnin, suomalaisen hyvinvoinnin turvaa. Esitys pyrkii olemaan yli hallituskausien aina vuoteen 2028 saakka. Keskitymme pieniin yrityksiin ja pienyrittäjiin, mutta tavoitteena ja taustaajatuksena on se, että yritys voisi myös kasvaa suureksi, eli kasvu on tämän koko ajattelun taustalla myös. Selvityksessä on peräti 45 ehdotusta. Mitä erityisesti nostaisit esiin? Olemme pyrkineet keskittymään isoihin rakenteellisiin kysymyksiin ennen kaikkea. Silloin tullaan siihen, että työllistämisen helpottaminen, työmarkkinoiden kehittäminen työllisyyttä parantavalla tavalla ja tosiaan kasvua lisäävällä tavalla on yksi asia. Sosiaaliturvan yhdenvertaisuuden parantaminen, kannustava ja kohtuullinen verotus on asia, mitä käsittelemme. Sitten olemme käsitelleet myös sitä, että miten vaikeuksien joutuneen yrittäjän asemaa voitaisiin helpottaa ja myös helpottaa uutta alkua, jos tilanne on sellainen. Ja sitten tämä iso kysymys siitä, että sääntelytaakkaa haluaisimme keventää ja myös säädösten laatua parantaa, esimerkkejä mainitakseni. Henrietta, olet itse yrittäjä. Mitkä näistä ehdotuksista sinulle ovat tärkeimpiä? Joo, mulla etenkin tämä työntekijöiden optio-oikeuksien järkeistäminen on tosi tärkeä asia, että se pitää saada Suomessa kuntoon, jos tänne halutaan kasvuyrityksiä ja nyt ja huomenna. Ja myöskin tämä, että valtio näyttäytyisi yhtenä ja palvelisi asiakkaita näin, niin se olisi mahtava tavoite. Paljon puhutaan työmurroksesta ja sitä kautta myös yrittäjyyden muutoksesta. Mitenkä se on otettu tässä selvityksessä huomioon? Se on hyvin keskeisin taustatekijä tämän koko selvityksen runkona. Tosiaan uudet teknologiat merkitsevät, että ammatteja häviää, uusia ammatteja syntyy, työurat muodostuvat aikaisempaa pirstalaisemmiksi, työroolit muuttuvat, tämän päivän työntekijä on yhä useammin huomisen yrittäjä ja yhtä aikaa palkansaaja ja yrittäjä ja niin edelleen. Eli olemme tehneet sen johtopäätöksen, että esimerkiksi palkansaajien intressissä, tämän päivän palkansaajien intressissä on hyvin paljon se, että millaiset yrittämisen olosuhteet ovat, koska hän itsekin voi pian olla yrittäjä. Yrittäjyys nousee hyvin merkittävään rooliin tässä työmurroksessa, mutta yrittäjyys ei ole aivan samanlaista jatkossa kuin aikaisemmin. Ehkä itse edustan tässä jonkinnäköistä uudenlaista yrittäjyyttä tai jotain muuta, mutta toinen asia, mikä myös tässä on erittäin tärkeä, on tämä koulutuksen ja nuorisotoiminnan rooli. Eli miten me valmistetaan meidän nuoret, jotka tulee tähän uuteen maailmaan ja tähän uuteen yrittäjyyteen ja miten sitä valmistellaan. Hyvä. Mitä vielä haluaisitte nostaa esiin ja minkälaista vastaanottoa toivotte selvitykselle? Niin, yrittäjien jaksamista puhutaan paljon ja tämä meidän selvityskokonaisuus pyrkii siihen, että yrittäminen olisi nykyistä helpompaa ja vielä kiinnostavampaa ja sitä kautta edesauttaisi jaksamista kokonaisuutena. Meillä on sitten joukko jaksamisen erityisesti keskittäviä ehdotuksia. Täällä on sisällä varmastikin paljon keskustelua herättäviä, ehkä radikaalejakin ehdotuksia. Toivomme asiallista, reipasta keskustelua, joka toivottavasti sitten johtaa aikanaan myös poliittisiin päätöksiin ja sitä kautta niihin tavoitteisiin, joita tässä selvityksessä on asetettu. Toivoisin, että näitä asioita tarkastellaan niin, että Suomesta voi tulla parempi paikka yrittää ja että tänne voisi tulla mahtavaa yrittäjyyttä ja myöskin syntyä uutta mahtavaa yrittäjyyttä ja että täällä olisi hyvät olosuhteet tehdä sitä ja reilua ja hyvät olosuhteet. Hyvä. Kiitos.